Miksi Volvo? Miksei? Totta hemmetis. Hyvä tommonen rakenteluaihe. Hommahan lähtee oikeastaan alun perin siitä, että meillä on perheessä ollut ja ihan sukujuuret ylettää tonne jonnekin 50-luvulle, missä on kaikilla oikeastaan ollut Volvot tuolta Ruotsin puolelta, kun puolis ruotsalainen on. Niin sieltä se on lähtöisin, mutta jotenkin jäänyt vaan veriin ja sit se on helppo virityskohde, kun tämmöisiä vankkoja panssarivaunuja nää on. Niin hyviä aiheita ja alun perin sitten suht helpolla tai halvalla budjetilla saatiin rakennettua tämmöistä. Silloin. Sitten se on lähtenyt vähän röpöttää tässä sen jälkeen. Sitten vasta vähän niin kuin myöhemmin, sitten oli varmaan 3-4 vuotta, niin kesti, että saisi 500 papalta. Kyllä se aika paljon tämmöiseen kevyeseen koppaan on käynyt pistää paljon kuin autohuolto aika paljon. Mutta aina pitää saada enemmän. Jos nyt mä olisin ensiomistaja ja 17-vuotias, niin mä skippaisin nämä kaikki välivaiheet ja rakentaisin kerran kunnolla yhden. Mutta ei sitä ikinä opisi silleen ehkä yhdessä vuodessa tekee, että se tulee sitten taas kokemuksen mukaan ja näin päin. Kyllä jos rupeaa harrastamaan, niin kyllä 300 riittää auto aika pitkälle silloin ja kyllä aika hyvin jo ovi edellä, ettei se niin iso siitä kiinni. Se on vaan jotenkin tää autoharrastus kehittynyt muutenkin niin pohjoismaisessa kulttuurissa aika pitkälle, että 500 ei nykyään enää mitään, vaikka se on oikeasti aika paljon. Olet muuttunut uuden auton kanssa verrattuna sen vanhaan? No, tässä nyt koko koppa on uusi. Tämmönen vanha museopeli, mitä on vähän korille tehty muutoksia tai levitetty. Joku 5 senttiä varmaan per puoli. Takaa siis sitten tuo tekniikka nyt on ehkä semmonen, mikä on lähinnä uutta kuin autossa. 2,5-litrainen 8 senttiä moottori, missä on ehkä vähän semmonen harvinaisempi kanssa. Sitten aika paljon semmoinen puhaltimen vielä. Kiva pitää tähdelle. Ehkä pikkasen paremmin ja tai osilla mukavampia ajaa. Ehkä silleen saa profiloitua ehkä sitä omaa rakentelutyyliä. Yhden tekee kalta pois tommoseksi harjoittelukappaleeksi, niin nyt pääsee vasta toteuttaa itseänsä kunnolla. On silleen tykännyt rakentaa tommoista autoa kuin tommonen vanha peli ja ei ole niin justiinsa, että se on ihan vimmoisen päälle jokaisesta paikasta, että se on ehkä tommonen voice raceri. Tässä nyt on ehkä vähän eri asia, että on oppinut paljon uutta niin kuin tässä 7 vuoden aikana. Uutta aiheoa ja tekee kaikki vaan ehkä enemmän vimmoisen päälle. Ei nyt mitenkään show-tyyliä, mutta silleen, että itsensä miellyttää ajaa ja tietää ainakin sitten, että on niin tehty just sille niin kuin itse haluaa. Jokainen auto on niin henkilökohtainen, joka se rakentaa ja se peilaa hyvin pitkälti niin kuin myös ihmispersoonat mun mielestä, millä se niin itse auto rakentaa. Että jos tekee pussihousumaisesti, niin sit sä oot ehkä vähän semmonen pussihousu. Tai jos sä teet joku pelkän rotalelu, niin se on niin kuin huomaa ihmisestä kuitenkin väkisinkin. Itse haluan tämmöisen auton, että se on ehkä monipuolinen ja kuitenkin kaatuauto, mutta kuitenkin sellainen, että sillä pystyy räppäilemään enemmän tai vähemmän radalla ja silleen pitää hauskaa eri tapahtumissa ja näin päin. No pitäisihän täällä päästä ajaa hirveän polteella. Sankeli pari vuotta seissyt. Pitäis päästä sutiin, mutta onhan se tietysti aina pitää näyttää vähän varaa, että vois parantaa jotain. Yksi mikä on tietysti niin tuo perä, tuo on niin Volvon vakio perään rakennettu. Siinä on vähän vetaria ja lukkoa ja muuta vaihdettu, että se on todennäköisesti se heikon linkki, mikä tässä seuraavaksi menee rikki, varsinkin tommosella vähän pitävällä renkaan lähtee ajaa, niin pitäisi vaihtaa perän. Katso nyt tulisiko sinne joku jenkkiperä tai joku nelilinkillinen. Tietysti kevennettävää olisi, vaikka nyt ei hirveän painava auto, mutta tekniikka tois, jos se nyt pysyy läjäs vaan, niin saisi olla tommonen, että se on kuitenkin sen verran harvinainen ja unikki kappale. Hauskaa, no kaikenlaista hauskaa tapahtunut ja matkan varrella on ollut vähän enemmän tai vähemmän kommelluksia ja kaikennäköistä pientä haaveria ollut ja varmaan muutama mitkä tulee ehkä ensimmäiseksi mieleen on silloin ton eka evoluution kanssa silloin kun oli se pikkumoottori ja näin päin, niin piti mennä pyöräkulmien suuntaukseen ja mä elin tuolla ruuhkassa ja mikä tuli puhallutus tuossa Hartwallin kohdalla ja mun piti Kallioon se ajamaan ja sit niin Hartwallin kautta. Olisi ollut vähän liikennettä näin ja oli vähän sateinen keli vielä ja sitten ajelin sit Hartwallin ohi ja
sinne Eltsuun siinä niinku Eltsuihin Sturenkadun suuntaan ja oli vähän märkää, mä vähän suppasin siinä ja sitten kävi jotain hassua ja moottori vähän tupsahti siihen ja siinä oli yksi anturivika kyllä ollut vaan, tai niinku anturivika oli ja se sammui vielä kivasti siinä sillä alle, vähän pimeäseen paikkaan, soitin Henkalle, mun kaverille tossa sit, siinä oli 8 aikaa vai 9 aikaa aamulla ja pitäis saada pois autoja, siinä oli aika paljon ruuhkan tynkää siinä vaiheessa ja mä melkein tukin sen oikeastaan siihen kaistan sit kokonaan. Ja samat poliisit pamahtaa paikalle, jotka oli just puhalluttanut ja toinen niistä oli nainen ja toinen mies ja ne tuli ulos siitä ja kyseli oikein mikä tää oikein tää meininki ja mulla oli pelti auki siinä ja sit tuli se miespuolinen, tuli fikkarin kanssa siihen pyöriin, sit mä katselin, tää on se taskulamppu, nappas vähän tätä taskulampua ja nappasin sen taskulampun siitä ja ne ihmetteli vähän, mitä tää jätkä duunaa oikein. Kattelin pellin alla, joo toi yksi anturi on paskana ja se naispoliisi oli, että okei, voiko sille tehdä mitään? Mä tein, että pitäisi työntää tuohon. Joo, no... joo, no he voi työntää. No sit siinä kesken ruuhkaa, niin 2 poliisia työntää ja meikäläinen poikottaa sen auton, mikä toimii pitkin sitä ruuhkaa. Porukka vähän katteli. Hyvin se meni, ei enää oikeastaan mitään muuta tokassukkoja. Laitat vehkeet kuntoon ja lähde kotiin. Periaatekysymys, onko se enemmän pelti kiinni vai urku auki? Pelti kiinni tänne varikolla. Ja urku auki muuta. Olut maistuu, mutta kyllä nyt pitää aina päästä vähän räppäille. Nyt on ihan mukava homma ja sit varsinkin kun jos pelit rupeaa toimimaan kun ne toimii, niin on siinä vähän niinku fiilistä aina avalla. Oi joo. Moi! Aha, pizza tuli. Ota petaukin. Ota pauselle. Halo, halo!